mutta viidettä nämä kaksi joukkuetta kyllä ovat meille tarjonneet. Pohtia vaarallisia tilanteita. Näin siinä Jäntille on. Joutuu pieniin vaikeuksiin Suarezin pressin alla. Hyvää peliä kyllä numerolla 6. Abel Suarez on pelaamassa debyyttiään. Kova kauka lähtee tämä ja se painuu uskomattomasti yli Timothy Mörin takakulmaan. Numero 20, espanjalaisen hyökkääjä Josue. Kunnianhimoinen kaveri ainakin tuon yrityksen perusteella. Katsokaa kas näin, vasemmalla jalalla aivan viiltävä laukaus. Ja se menee vain vaivoin yli Murrayn, joka saa vielä aavistuksen kättään siihen tielle, mutta ei kuitenkaan tarpeeksi voimaa. Se menee niin sanotusti saranasormien lävitse. Takanurkkaan FC Lahti ottaa komennon käsiinsä tässä Suomen Cupin ottelussa 1-0 johtomaalin tekijänä. Numero 20, Prieto Kurais Josue. Ja muuten aika varmuudella voin jo nyt sanoa, että on yksi Suomen Cupin vuoden kauneimmista maaleista, vaikkakin se on tämän A-lohkon ensimmäinen laatuaan, mutta aivan älytön häkki kyllä kaiken kaikkiaan ja tuommoisia ei kyllä kovin usein saa paikan päällä todistaa. Mahtava maali. Ja kertoo kyllä aika paljon myös pelaajasta, että lähtee tuossa tilanteessa yrittämään noin kaukaa täällä tuollaista yritystä. Tuosta näkee, Josue näkee siinä sivusilmällä, että Möri on aavistuksen 5 metrissä vastassa.